Se on Suomessa terve, kalja porinaa. Ei ole niin kauheat testit, että tänään pitää saada jotain tasapainottavaa, eli oletettavasti hyvää tavaraa. Hösselbrau, mein Helles. Tähän panimoon liittyy tarina, mutta se mikä mua kiinnostaa on tuo vuosiluku. Niin tässä on tämmöinen tarina, että Mikael ja hänen veljensä Amerikassa panivat olutta, mutta sitten kuitenkin kotimaan rakkaus voitti ja ne muutti takaisin Bayeriin sieltä Amerikasta ja sieltä ne osti panimon Mitterteichistä ja ne on jatkaneet panimista sen jälkeen. Kaikkihan näkee, että tämä kuvakieli tässä näin. Tässä tulee enemmän viiksivahva mieleen kuin tuommoinen niinku vuosistoja vanha panimo. Hösselbrau. Mutta tuossa lukee, että vuodesta 1906 lähtien. Niin voihan se olla, että tämä on joo. No eipä tuomita sen enempää. Sanon vaan, että tämä on vähemmän semmoinen, niin kuin, tämä on ihan eri tyylinen, mitä on yleensä näillä Bayerilaisilla panimoilla tämä kuvakieli ja tämmöinen brändi. Tuossa on niin kuin tämmöiset nahkahousut ja tällainen niin kuin hyvin pelkistetysti kuvattu. Ja, tuo panimon nimikin on tuonne vaan ihan noin. Joo, mutta hellestyyppistä olutta Bayerista. Voi olettaa, että aivan jees. Näin niinku ennakkoarviona. Nyt en ole ihan varma, että kävikö niitä ostin Citymarketista vai ostinko Alkosta. En muista kerta kaikkiaan, mutta 4,8 voltista. Ja tehty kaikkien tämmösten taiteen sääntöjen mukaan tämä vettä, ohramallasta ja humaloita on käytetty. Ja Bayerissa tehty. Oikein hyvän näköistä. Tuoksu hyvä. Joo. Vähemmän maltaa niin kuin monet. Mutta se on näin. Tämä on vähän kevyempi sillä. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Parempiakin on juonut. Mutta paljon huonompiakin. Ei ihan suosikkikärkeen mennyt tällä kertaa tämä, mutta semmoinen ujo littipeukku kyllä näyttää se tuosta nouseva. Joo. Ei harmi, että ostin, mutta ehkä luotan enemmän perinteisen päästä seuraavalla kerralla. Näin. Morjens.